Raikun koulun vaiheita vuodesta 1893. Raikun koulu on ollut tässä 115 vuotta. Kunta osti Pajusen tilan eli nykyisen koulun alueen. Tosin ensimmäiset 6 vuotta koulu toimi vuokrahuoneessa Vehonniemen kylätiitolassa. Ensimmäisenä opettajana toimi Fanny Syren vuodesta 1893 lähtien. Seuraava opettaja oli Fanny Niemioja vuodesta 1894 ja hän oli opettajana Raikussa 36 vuotta. Vaarinitäti Linda sai häneltä päästötodistuksen vuonna 1930. Fanny Niemiojan jälkeen koulua annettiin miesopettajan kouluksi. Uudeksi opettajaksi valittiin Tauno Heiliä. Hänen jälkeensä opettajina ovat toimineet muun muassa Pauli Kannus, Oilija Risto Valtonen ja Heikki Hieta. Koulun keittola avattiin 1. helmikuuta 1929. Ennen kouluruoka oli maksullinen paitsi vähävaraisille. Leipä tuotiin kotoa ja keittolasta sai velliä. Keittäjä Rauha Rinta oli kuuluisa maukkaasta ruuasta. 1930-luvulla isänmaallisuus painottui opetuksessa. Sotavuosista muistona koulun käytävällä on sankaritaulu, missä on vaarinikin 2 sedän nimet. Sotavuosien aikaan anottiin koulun loppumista, jotta saataisiin kaikki tuotanto kamppailuun tänä vaikeana aikana, eli keskityttiin sodan käyntiin. Hieman koulun pihapiiristä. Pajusen taloa, joka oli kouluhuoneena, kunnostettiin vuonna 1924. Seiniin laitettiin pahvit ja ne tapetoitiin vuonna 1934. Opettajien asuntoon muurattiin 2 uutta muuria. Koulurakennuksen välikatto nostettiin ja uusittiin vesikatto pellistä. Vuonna 1935 molemmat luokat ja eteiset maalattiin ja tapetoitiin ja katotkin maalattiin. Seuraavana vuonna koulurakennus sai uuden ulkomaalin ja uusittiin kouluhuoneen valaistus. Vuonna 1937 rakennettiin yläkoulun opettajalle 3 huonetta ja rakennus katettiin pellillä. Seuraavana vuonna rakennus maalattiin ja alakoulun opettajan huoneisto remontoitiin. Sähköjohdot koululle päätettiin laittaa jo vuonna 1919. Erityistapaus koululla oli 1917, se kun tuuli rikkoi luokan ikkunan. Koululla vaan ei ollut rahaa ikkunan korjaamiseen. Tarkastaja huomasi rikkinäisen ikkunan, josta antoi moitteita. Kunnan tilintarkastajat puolestaan moittivat koulua luvattomasta rahojen käytöstä. Äitini on myös käynyt Raikkuun koulua. Hän aloitti ekaluokan 1982. Silloin opettajana oli Terttu Kaasinen. Muistana koululla on vieläkin käytössä katkennut karttakeppi, jonka äitini katkaisi luokkakaverinsa kanssa. Olen saanut tietoja työhöni äidiltäni ja koulun historian tutkijalta Heponiemen kylässä asuvalta Arja Jussilta.